Ja mä en ole koskaan nähnyt kenenkään tekevän niin kuin musta onnistunutta imitaatiota, eikä oikein imitaatiotakaan. Sehän on aina kunnia-osoitus, niin olisiko mitenkään mahdollista saada pieni näyte, että miltä mä näytän sun silmin? Okei. Tehdäänpä sitten niin, että jos mä vaikka juonan katkolle tästä Janne Katajan. Joo, käy. Mä pitää seistä, koska sä olet hyvin seisovainen ihminen. Ja tietenkin olemme tottuneet Kuutola-ohjelmassa näkemään sinut tällä lailla näin. Mutta tämä kerta kaikkiaan siis mahtavaa Janne Katajan käynyt vieraana. Tämähän on siis tosiaan, tännehän ei ketä vain pyydetäkään, niin kuin ehkä saatoin tietää. En tiedä, ei sillä ole väliä, vaikka et olisi tiennytkään. Kiitos haastattelusta, Janne Kataja. Ja nyt käydään nopeasti katkolla, nähdään ihan kohta.